Suomeen tarvitaan lisää töitä, se on selvä. Puolueet käyvät kilpalaulantaa siitä, että tarvitaanko 100 000 työpaikkaa vai 200 000 työpaikkaa lisää. Itse olen kohta ollut 20 vuotta yrittäjä ja yritykseni työllistää 12 ihmistä. Jotain minä tiedän työpaikkojen luomisesta. Poliitikot eivät välttämättä sitä asiaa osaa, mutta PK-yrityksissä tiedetään, miten työtä tehdään ja kuinka sitä työtä synnytetään. Meidän on tehtävä uudistuksia, jotta PK-yritysten eli pienten ja keskisuurten yritysten kilpailuedellytykset paranevat, kilpailukyky palautetaan, verotusta kevennetään ja niin edelleen, jotta täällä kannattaa tehdä töitä ja syntyy niitä työpaikkoja. Sillä on aivan varma, että uudet työpaikat syntyvät nimenomaan PK-yrityksiin. Pienet yritykset, keskisuuret yritykset ovat tulevaisuuden nokioita. Eivät nämä suuryritykset enää massoittain ihmisiä töihin palkkaan. Siksi on tärkeää, että kiinnitetään huomiota pienten ja keskisuurten yritysten toimintaedellytyksiin.